Vääjäämättä tulee mieleen se, että Leonova, joka nyt siis johtaa kisaa, oli EM-kisoissa viides. Kiirakorpi siellä kakkoa. Mutta näin tämä menee. Sitten kaksinkertainen maailman mestari. Japanillahan on tässä kuumassa ryhmässä kaikki heidän kolme luistelijansa. Valtava osoitus maan taitoluistelun tasosta, ja vielä kotisaarella on useampi sellainen, joiden kyvyt kyllä riittäisivät tänne, mutta kun kolme on maksimi, niin näillä mennään. Eurooppa vastaa Japani. Maaottelu tässä on käynnissä. Leonovan lisäksi eurooppalaista osaamista edustavat hänen maan naisensa Xenia Makarova, joka tulee lopettamaan kilpailun, ja sitten neljäntenä tässä ryhmässä luisteleva Karolina Kostner. Mutta nyt kaksinkertainen vuosien 2010 ja 2008 maailman mestari Mao Asada, joka, kuten näitte, lähtee neljänneltä sieltä. 5 pistettä Leonovan perään tähän vapaa-ohjelmaan. Häneltähän löytyy tuo kolmoisaksel muun muassa. Se tulee tässä aivan ohjelman alussa. Franz Listin Liebes Traum. Kerran ihmettelen sitä, että hän tuohon sen pyrkii tekemään, vaikka todellakin se myös harjoituksissa on erittäin epävarma. Kolmoisritti, kaksoisritti, ja mukava nähdä myös rittiyhdistelmiä. Lutz on tarkoitus olla, mutta tuo ponnistuskaari vaihtuu sisäterälle kyllä. Mutta kolme kierrosta ilmassa kuitenkin. Ei ole kyllä Mao Asada siinä kunnossa, millä hän aikanaan maailmanmestaruutensa voitti ja sijoittui Juna Kimin jälkeen kakkoseksi Vancouverin olympialaisissa. Myös salto onnistuu, kun taas edellä hypätty flippi jäi kaksoiseksi. Mutta se, missä Asada on aivan mahtava ja taitava, on tuo musiikkiin muisteleminen, sen tulkinta omin liikkeen. Jokainen askel, jokainen painon siirto vahvasti musiikkiin.
Ei riitä tämä Leonovalle missään tapauksessa. Kaksinkertainen maailmanmestari ei tule kolmatta ottamaan ainakaan tänä vuonna. Mawasadan vahvuus on tuossa perusluistelussa, musiikin tulkinnassa, valtavan huolella tehty ohjelma ja koreografia istuu hänelle erinomaisesti. Ja todellakin on vaikea luistella sellainen ohjelma, jossa musiikki sitoo jokaista askelta ja painonsiirtoa. Se on ehkä vaativin muoto tehdä tuo vapaa-ohjelma. Mutta sitten sekään yksin ei riitä, vaan on todellakin onnistuttava näissä vaativissa liikkeissä. Ja Asadalla on, vaikka hän on teknisesti yksi niitä ainoita, harvoja, ehkä ainoa, joka tekee tuon kolmoisakselin hypyn, niin hänellä on flipin ja lutsin suhteen hankaluuksia. Tuo virhekaari ponnistuksessa häiritsi tietyllä tavalla. Kun hän oli juniori ja maailmanmestari, hän hyppäsi paljon kolmoisyhdistelmiä. Nyt niitä emme nähneet. Jotain on tapahtunut, joka on sitten vienyt terän tältä kunnolta valitettavasti. Sakko on nyt sitten myös sellainen hyppy, jossa hänellä on niin pieni vauhti, että tuo sisäkaari kiertyy nopeasti ja usein Sakko jää vajaaksi. Mutta avuja tässä ohjelmassa on, ja jos tällaisen vaan pystyy liukumaan ja sen perään tekemään eteen ulos silmun, joka on vaikea liike, se tuli tässä vaan jälkeen samasta vauhdista se silmu ja sitten pysähdys piikeille, mikä oli tämän ohjelman loppu, niin on aika taitava luistelija. Sellainen hieno elementti siis hänen vapaa-ohjelmastaan löytyi. Ja löytyy sieltä toki paljon muutakin, mutta ei riittävästi tällä kertaa. Leonova ja Wagner kilpailun kärjessä voivat olla vielä tässä kohtaa rauhallisin mielin. Rakkauden kaipuu Mawasadan musiikkina. Ja hän sai kyllä ainakin eniten noita lahjoja, kukkia, pehmoleluja tuonne jäälle. Siinä hän on illan ykkönen, mutta näillä pisteillä hän ei tässä kohtaa mene ykköseksi, ei lähellekään, jää kolmanneksi. Osa-alueen pisteet ovat toistaiseksi korkeammat. 7,5. Mutta 20 pinnaa peräti eroa Leonovaan.